Oikein paljon tervetuloa pitkästä aikaa uuden Tanden futisuutisvideon pariin. Siitä on niin pitkä aika, kun mä oon uutta futisuutisvideoa tehnyt, niin mä en tiedä muistanko mä enää tai osaanko mä enää edes puhua. Jalkapallossa on tapahtunut ihan hirveä määrä uutisia sitten viime uutisvideon. Tänään tullaan painottumaan aika paljon FC Barcelonan sekoiluihin. Meillä on Sergi Robertoa, Andreas Christensenia, Gündogania, Vitor Roqueta, Dani Olmoa, Federico Chiesaa. Tämän tyyppisiä uutisia. Ehkä vähän Nico Williamskin saattaa siellä välähtää. Mutta joka tapauksessa päivän pääuutisena tullaan keskittymään Real Madridin pelaajaan, eli brasilialaiseen Vinicius Junioriin, joka todella saattaa olla lähdössä Real Madridista. Ja mitä ihmettä tämä oikein, tämä koko siirto, Vinin siirto Saudi-Arabiaan voisi jalkapallolle tarkoittaa. Tällaisesta puhutaan tänään. Pidemmittä puheitta aloitetaan, niin kuin sanoin, Barcelonalla, joka on onnistunut voittamaan 2 ensimmäistä La Liga-ottelua, mikä on hyvä saldo. Lewandowski on ollut hyvässä vireessä. Muistaakseni 3 maalia on onnistunut osumaan, myös Jamal on onnistunut kertaalleen maalin teossa, mikä on hyvin positiivisia uutisia Barça-faneille. Siirtoikkunan kannalta tämä kesä on ollut vähintäänkin 2-jakone, eli me ollaan 1 pelaaja hankittu, jos en mä nyt väärin muista. Me ollaan 1 pelaaja hankittu, ja me ollaan luovuttu muutamasta pelaajasta, ja me tullaan luopumaan vielä lisää, ja tätä vähän sekalaista. Aloitetaan Sergi Robertolla. Monivuotinen Barcelonan pelaaja, Barcelonan kasvatti, myös kapteeninakin toiminut. Hän siirtyi Cesc Fabregasin, eli vanhan joukkuetoverin, luotsaaman Serie A-seura Comon riveihin. Ei siinä mitään, musta oli ihan ok, että Sergi Robertosta päästiin eroon. Monipuolinen pelaaja, mutta ei koskaan ehkä yltänyt mihinkään semmoiseen maailmanluokan tasoon, joten sinänsä mä näen ihan okona tämän diilin. No diili, mikä saattaa toteutua, Andreas Christensen tällä hetkellä vielä edustaa Barcelonaa, mutta häntä on kovasti huhuttu pois. Ilmeisesti Valioliigasta on useitakin seuroja, jotka olisivat kiinnostuneita Christensenin palveluksista. Hänhän siirtyi ilmaissiirrolla juurikin Valioliigasta pari vuotta sitten Chelseasta Barcelonaan, joten sinänsä ei olisi mitenkään shokki, jos hän nyt takaisin Valioliigaan palaisi, mutta tosiaan hän loukkaantui tässä hetki sitten, mikä saattaa hieman vaikeuttaa Christensenin myyntiä. Ja Christensenistä myös saattaisi hieman massia tulla, jos hänet myytyä saatais. Sitten meillä on 1 pelaaja, joka lähti lainalle. Eli itse asiassa 2 pelaajaa. Clement Langlais lähti Atletico Madridiin. Mä en nyt muista, oliko se lainasiirto. Taisi olla, mutta joka tapauksessa Langlais ei ole enää moneen vuoteen pukenut Barsan paitaa päälleen. Eli edelleen Barsan omistuksessa, mutta tämmönen kiertolaiselämä Langleillehan tässä viime vuosina on oikein tullut. Vitor Roque, juuri tammikuussa hän siirtyi Barcelonaan, ei saanut hirveästi vastuuta ja ilmeisesti ei myöskään hirveästi Hansi Flickiä, eli Barcelonan uutta valmentajaa vakuuttanut, ja täten Vitor Roque tosiaan siirtyi sitten Real Betisiin, ainakin näin alustavasti 1 vuoden lainadiilillä. Tästä saattaa, tämä lainadiili saattaa ilmeisesti paisua 2 vuoteen, ja siinä jonkinnäköisiä osto-optioita on mukana, eli valitettavasti Vitor Roqueen ura ei ehkä lähtenyt semmoiseen toivotunlaiseen lentoon Barcelonassa, mutta joka tapauksessa toivotaan ehdottomasti, että hänellä hommat sujuisi hyvin Betisissä, ja kenties ensi kaudella hän voisi pelata jälleen kerran Barcelonan paidassa. No, mutta kuitenkin, Dani Olmo siirtyi Barcelonaan. Se on tähän mennessä ainoa pelaaja, joka on siirtynyt Barcelonaan. Se on aiheuttanut monenlaisiakin tunteita. Hyvät EM-kisat totta kai Dani Olmolta. Voitti muun muassa EM-kisoja maalipörssin. Oliko se nyt 3 maalia ja 2 syöttöä? Hintaa oli joku 60 miljoonaa euroa. Barcela toki on Dani Olmon pelipaikalle myös muita pelaajia, joten sinänsä tämä ei ehkä ollut se kaikista järkevin siirto. Ja nyt me päästään siihen todelliseen ongelmaan. Dani Olmo ei ole pelannut meidän, eli Barsan 2 ekassa matsissa. Ja se syy on jälleen kerran se tuttu sama,
voisi jopa sanoa naurettava syy. Barsa ei ole pystynyt rekisteröimään Dani Olmoa joukkueeseensa. Ja mitä tämä nyt käytännössä tarkoittaa? No se tarkoittaa sitä, että Barsalla ei palkkakatossa ole rajaa tai varaa rekisteröitä Dani Olmoa omaan joukkueeseensa. Mä tiedän, tää kuulostaa ihan järjettömältä. Mä en oo kuullut, että millään muulla seuralla olisi niin kuin näin monena vuonna ollut nämä samat ongelmat. Meillä oli viime kesänä samat ongelmat, meillä oli sitä edelliskesänä samat ongelmat, me ei pystytty Messiä mahduttamaan palkkabudjettiin kesällä 2021, ja sen takia Messi joutui lähteen PSG:hen. Ja nyt Dani Olmo, no eihän Dani Olmo Barsasta tuu lähtemään, se oikeastaan päinvastoin muut pelaajat joutuu siirtymään, Gündoğan joutui lähteen Barsasta, mikä oli tietysti aivan älytön, emäistä ihan fiasko tää Gündoğanin tilalle. Gündoğan siirtyi viime kaudella ilmaiseksi Manchester Citystä Barcelonaan. Gündoğan on sanonut, että hänen unelmansa on aina ollut pelata Barsassa. Vihdoin hän pääsi toteuttaa sen unelman. Oli helposti viime kaudella Barcelonan paras pelaaja. Ja nyt, kun me tiedettiin, koska Gündoğanilla totta kai oli hyvä palkka, niin lopulta Barça tuli siihen tulokseen, että Gündoğan oli se, jonka pitää lähteä. Joo, Gündoğanilla on ikää, se ei ollut Barsan nuorimmasta päästä pelaaja, mutta come on. Olihan tää nyt naurettavaa. Lopulta Gündoğan siis palasi vanhaan seuraansa Manchester Cityin yhden vuoden sopimuksella ilmaiseksi. Gündoğan oli vielä kerta kaikkisen herrasmies tässä koko Barça hässäkässä. Eli hän ei vaatinut kahden vuoden palkkoja Barçalta, mikä hänelle olisi ollut oikeus. Eli Gündoğan on Barça-fani sydämestään, eli Gündoğan ei halusi auttaa Barsaa tässä taloudellisessa ahdingossa ja näin siirtyi Manchester Cityin takaisin ja todella surullinen uutinen Barcelonalle. Ja me ei vieläkään olla saatu Dani Olmoa rekisteröityä, eli mä en tiedä mitä sekoilee tässä tapahtuu. No, jatketaan vähän lisää hankinnoilla. Barsahan oli koko kesän Nico Williamsin perässä. Lopulta Williams ei se nyt tule Barsaan siirtyyn ainakaan tänä kesänä. No, sit me ollaan mietitty, että okei, kuka muu voisi olla se uusi laitavaihtoehto. Kingsley Coman ei siirry Barsaan. Felixistäkin, joo, Felixistä puhuttiin jossain kohtaa, mutta hän nyt tosiaan siirtyi lopullisella siirrolla Chelseahin. Eli no, musta se on ihan ok siirto, ei siinä mitään. Mutta tällä hetkellä katseet on kääntyneet Juventuksen Federico Chiesaan, 26-vuotiaaseen italialaiseen laitahyökkääjään, joka muistetaan muun muassa Italian EM-sankarina vuodelta 2021. Viime aikoina homma ei ole toiminut Chiesan kannalta ehkä ihan toivotulla tavalla. Thiago Motta, joka siirtyi Juventuksen päävalmentajaksi tänä kesänä, ei näe Federico Chiesalle mitään käyttöä joukkueessa. Ja lisäksi Chiesalla on liian kova palkka, eli Juventus koittaa aktiivisesti päästää Chiesasta eroon. Ja Barcelona on yksi niistä seuroista, joka on Chiesasta kiinnostunut. Juventus on asettanut noin 15 miljoonan euron hinnan Chiesalle. Barsaan tällä hetkellä valmistelee noin 9 miljoonan euron tarjousta, mikä bonusten myötä voisi nousta 13 miljoonaan euroon. Mä en panisi pahitteeksi, jos Chiesa siirtyisi Barsaan. Musta se olisi ihan jees siirto. 13 miljoonalla voisi olla oikeinkin hyvä pelaaja Barcelonassa, tai 9 miljoonalla vielä parempi. Mä näen tän ihan ok dealinä, jos me ylipäätänsä saadaan Chiesa rekisteröityä joukkueeseen. Se on sitten ihan toinen asia ja toinen kysymys. Mutta tällaiset uutiset Barsasta. Nyt hypätään Real Madridin huippupelaajaan ja ei, me ei puhuta Mbappesta, joka ei vieläkään ole onnistunut La Ligassa maalin teossa kahden ottelun jälkeen, vaan me puhutaan Vinicius Juniorista. 24-vuotias brasilialainen hyökkääjä, joka mahdollisesti tulee nostamaan Ballon d'Orin ilmaan tuossa muutaman kuukauden päästä. No, vuoden päästä hän saattaa nostaa jotain ihan muita ilmaan kuin Ballon d'Oria. Vuoden päästä hän saattaa nostella suuria ja vieläkin suurempia rahakasoja Saudi-Arabiassa ilmaan. Kuulitte aivan oikein. Tuossa joitakin viikkoja sitten, tästä mä taisin ennenkin videolla jo puhua, Saudi-Arabiasta, mä en tiedä tuliks miltään yhdeltä joukkueelta vai oliko se vaan Saudi-Arabian valtio, teki tarjouksen, käytännössä ihan mielipuolisen tarjouksen Vinicius Juniorista, eli tosiaan
Vinicius Juniorille tarjottiin 350 miljoonan euron palkkapussia, jos hän siirtyy Saudi-Arabiaan. Ja joku voi nyt olla silleen, että tää on kyllä aika paljon rahaa, mut ei siinä vielä kaikki. 350 miljoonaa euroa kaudesta. Eli jos Vini pelaisi vaikka 2 kautta, se olisi 700 miljoonaa euroa. Jos se pelaisi 3 kautta, se olisi yli miljardi euroa. 3 kaudesta, kun sä vähän käyt potkimassa palloa. Tää jalkapallon Cristiano Ronaldohan tienaa Saudi-Arabiassa 200 miljoonaa euroa. Nää summat menee ihan käsistä. Jos Vinicius tuohon tarjoukseen tarttuu, niin Vinicius Juniorista tulee parhaiten palkattu urheilija kautta aikojen. Kellään muulla urheilijalla ei ole koskaan ollut noin hyvää palkkaa, jos Vinicius tähän tarjoukseen tarttuu. Real Madridin kanta on ollut hyvin selvä. Real Madrid on alusta saakka sanonut, että vain ja ainoastaan maksamalla Vinicius Juniorin ulosostohinnan Vini voi siirtyä Saudi-Arabiaan. Ja se ulosostohinta on 1 miljardi euroa. Eli mikä joukkue se nyt sitten olisika Saudi-Arabiasta, maksaisi eka 1 miljardin, jotta saisi Viniciuksen pois Realista, ja sitten kaudessa 350 miljoonaa euroa. Eli jos Vini pelaisi vaikka 3 kautta Saudi-Arabiassa, se maksaisi kokonaisuudessaan vähän yli 2 miljardia euroa. Eli mitä mun pitää sanoa? Nämä summat on ihan mielipuolisia. Ja pahinta on se, että Vinicius saattaa hyvinkin tähän tarjoukseen tarttua. Eli Vinicius on sanonut, että hän miettii tämän kauden. Kyllä tämä tarjous on voimassa myös ensi kesänä. Eli tämän kauden Vini tulee Realissa pelaamaan. Eli kaikki Real-fanit, älkää pelätkö. Tämä kausi Vini pelaa vielä Realissa. Mutta hän on sanonut, että hän tulee miettimään perheensä kanssa tätä diiliä. Ja mä ymmärrän sen, toi on niin suuri rahamäärä, että kyllähän siinä vähän houkuttelisi. Koska tuolla rahalla sun koko elämä, sun lapsen elämä, lasten lasten elämät, lasten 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 elämät, kaikki olisi turvattu ikiajoiksi, ellei tapahdu jotain ihan järisyttävää. Eli siinä mielessä ymmärrän sen, mutta vuoden päästä Vini on 25 parhaassa peli-iässä. Oishan se sääli, jos Vini lähtisi, mutta se on hyvinkin mahdollista. Viniciuksen tämänhetkinen Real Madrid-sopimus päättyy kesällä 2027, ja hän on laittanut jatkosopimusneuvottelut tällä hetkellä jäihin, juurikin sen takia, koska hän haluaa loppuun saakka miettiä, että voisiko hän tosiaan Saudi-Arabiaan siirtyä. Jos Vini siirtyy yksi tämän hetken maailman parhaista pelaajista Saudi-Arabiaan, se tulee olemaan äärimmäisen iso kolaus eurooppalaiselle jalkapallolle. Mä uskon, että Saudi-Arabia, vaikka se tarjoisi miljardeja jokaiselle pelaajalle, mä silti uskon, että Eurooppa tulee olemaan ainakin hyvin pitkään edelleen se johtava manner jalkapallossa, koska Saudi-Arabiassa ei kuitenkaan vielä panosteta siihen tavallaan jalkapalloiluun nuorille, vaan sinne vaan ostetaan joitakin tähtipelaajia. Mutta kokonaisuudessaan mehän tiedetään, että Saudi-Arabian liigan taso on kokonaisuudessaan äärimmäisen heikko. Siellä on loistavia pelaajia, mutta taso, yleistaso on edelleen huono. Siihen tarvitaan parannusta, mutta ei sekään mahdotonta ole. Voisi jos vuosi toisensa jälkeen parempia ja aina vaan parempia pelaajia sinne siirtyy, kohta joka joukkueessa olisi hyviä pelaajia, niin sit totta kai se yhtäkkiä olisikin aika iso ja kova liiga. Mutta saa nähdä mitä tapahtuu, toivottavasti piditte tästä futisuutisvideosta, huomenna tulossa massiivisen suuri pakettien avaus, joten sitä kannattaa odottaa. Nyt se on mun puolesta, moi!